Miks vitus kysyt multa sit, jos et oo valmiin kuule vastauksia? Ne katto tai mut ei silmiä, nyt mä en aio enää vastaa niil. Mä vastaan niil, nah, en ota enää vastaa. No, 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 ne voi tukeutua paskaan. No, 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 yeah, yeah. Mulla on mitta täynnä. Mun ystäväni kysyy miks en olis vaan hiljaa. Mutsi ihmettelee, miks sä eikin kissaa. Koulus opetei mun unelmista pitää. Pyytämättäkin ne kertoo korjaa toi ja toi ja toi. Mut ei vahingossakaan mitäsin korjata sit pois. On pahoillani jos sun kultaset vuoret jäi pulpettiin. Olis kiva silti jutella ku ennen. Miks vitus kysyt multa sit, jos et oo valmiin kuule vastauksia? Ne katto tai mut ei silmiä. Ei, skidisti mitta täynnä. Näihin jäviin, jotka yrittää vaan hyötyjä käyttää, ja mun ei tarvi mitään papereita täyttää. Sä voit tulka tuon mun kämpän nähdä miltä se näyttää. Ja mä vastaan niil, heitä vaan mallin tähän kanvasiin. Ja on sunkin elämäsi sankari, ja nyt mä laitan kaiken paskaksi ku kerran satasia. Ja miks vitus kysyt multa sit, jos et oo valmiin kuulee vastauksia? Ne kattoo päin mut ei silmiin, nyt mä en aio enää vastaa niil, yeah.